enää vielä nytkään. Mutta jos olet kuivakelin renkaat, niin voisi olla, että olisi tehdä aikamoisen tuloksen. No nyt kun koko ajan aurinko paistaa ja tuulee, niin se kuivuu todella nopeasti. Uskaltaako kukaan? Kärjessä on katsottu viereen. Se on kärjessä fiksu homma, että kaverilla on samat renkaat, niin ei lähdetä hölmöilemään. Kyllä, sinne taitaa kaikki lähteä sadekelin renkaalla, eli ei nähdä sellaista riskaa peliä, riskiä vetoa tässä hommassa. Vielä rengaspaineita vähän muutetaan siellä. No nyt nähdään sitten sellaista, että varmaan näitä nakkeja vähän sulaa jopa alle. Kyllä siellä sen verran lätäköitä vielä näkyy. Tuo takaosa radasta on äärettömän märkä ja liukas. Ja sitä kautta varmasti oikea ratkaisu kaikilta laittaa sitten tuo märänkelin rengastus. Mutta näin ihan vain media ja katsojan kannalta tosi haluan nähdä jonkun kuivankelin renkailla yrittämässä jotain uskomatonta tulosta. No niin, sitten Atte Sontaa kärjessä siellä Malini. Ja kumppanit lähtevät haistelemaan nyt sitten, että olisiko tämä se hetki, kun pystyy menestymään ja ottamaan uskomatonta tulosta. Ja se nähdään kohta. Vielä on lämmittelykierros jäljellä ja kuljettajat vähän tutustuvat siihen rataan ja ottavat tunnelma. No niin, nyt katsotaan sitten, että miten se homma toimii, että onko Atte Sontaa, joka pystyy pitämään kärkipaikan. Kyllä sinne sitten Sontaakin jätetään tällä hetkellä kakkospaikalla ensimmäisessä mutkissa ja siellä on sitten tällä hetkellä kärkeen ampaleen kuka muukaan kuin numero 41 Rimmo Kadapi, joka taistelee tällä viikonloppuna tämän juniorsarjan mestaruudessa. Kadapi on ollut tällä viikonloppuna äärettömän nopea ja hän taistelee Emil Karjalaisen kanssa tämän vuoden tittelistä ja Kadapi on näyttänyt tällä viikonloppuna, että hänellä olisi jopa vauhtia voittaa tuo titteli, mutta nyt katsotaan Kadapikin vauhti. Se meni hyvin ensimmäisenä erissä, mutta pitää vielä ottaa tämä erä hienosti, niin homma voisi toimia äärettömän hyvin. Atte Sontaako siellä Arturi Malin puristuksessa ja Malin tulee kuin tuleekin. Väkisin sieltä ohi ja ottaa kakkospaikan siitä itselleen. Rimmo Kadapikilla on jo yksi alkuerän voitto. Pystyykö hän tekemään toisen? Se tarkoittaisi sitä, että Kadapikko olisi sitten lähdössä paalupaikalle finaalissa. Hän pyörittelee siellä jotain kypäräremmiä siellä tällä hetkellä
kärkipaikalla. Ja nyt sitten katsotaan, minkälainen show tästä oikein tulee. Kanapin kädessä Arturi Mali on nähnyt oman mahdollisuutensa tulos. Katsokaa, Mali innoitti uskomattoman ulostulo siitä ja boom, kärkeen! Arturi Malin kärkeen siihen niin ja Kanapi kakkosena. Ja kovaa kamppailua siellä käydään. Arturi Mali kärkeen. Rimmo Kadapik siinä, synttäri sankari toisena. Sontakaja hienosti kolmantena edelleen. Aleksi Kivi on noussut myös neljänneksi ja on jo häärimmässä siellä Sontaakin. Aatte Sontaakin kolmos paikkaa. Eero Vileen viides, mikä se on kuudes. Jan Kalmeen seitsemäs. Kukkumäki, Matias Salonen siellä, joka oli komeetta tuossa ensimmäisessä erässä, on tällä hetkellä yhdeksäntenä, eli kovaa vääntöä joka puolella rataa, mutta Arturi Mali on hypännyt kärkeen ja haluaa tästä niin kärkeen ja karkuun. Aleksi Kivikin on siellä ajamassa uskomatonta kilpailua tällä hetkellä Jyväskylältä sunnuntaina 29. finaalissa ja lauantaina 18. ja Honkajoella siellä B-finaalin kautta mukaan lauantaina ja Aleksi Kivi on näyttämässä siinä täällä, että hänellä on lahjoja, kunhan autoja kuljettaa toimii siinä numero 20 PCR-kuljettaja. Aleksi Kivi näyttää hienoa osaamistaan. Nyt katsotaan sitten, kestääkö se loppuun asti. Arturi Mali kärjessä. Kilpailu nopein kierrosaika. Rimmo Kadapik toinen. Atte Sontaa kolmas. Aleksi Kivi neljäs. Ja kierroksia on vielä puolitoista matkaa maaliin. Ja Rimmo Kadapikille tämä kakkospaikkakin olisi erittäin hyvä. Miettiä sitä Emil Karjalaista vastaan. Emil Karjalainen halutaan se olla vasta 13 tuossa omassa erässään, joten Kanapikki tekee repi ja raastaa finaaliin sitä hyvää lähtötilaa itselleen, mikä voisi siivittää hänet jopa mestaruuteen. Mutta sinne on pitkä matka vielä ja Karjalaisella on sen verran pistejohtoa tuossa noin, että mikään ei ole kirkossa kuulutettu, mutta katsotaan sitten sunnuntaina, miltä tuokin tilasto näyttää. Viimeiselle kierrokselle lähdetään ja Arturi Malin on nähnyt tämän erään oman mahdollisuutensa, että hän on valmis ottamaan tästä sitten pojat kotiin. Minne tipahtaa Atte Sontag viimeisellä kierroksella? Hetkinen. Aleksi Kivi kolmanneksi. Sontag on nytten oli ajamassa uskomatonta erää tähän näin. Mitä tapahtuu nuorukaiselle? Jäikö sinne radan varteen vai missä on sitten paalupaikkamies Atte Sontag? Sieltä tulee Arturi Malin ja maaliin ja ottaa voiton tästä. Näin! Kadapik toinen tekee hyvää hänelle, tietää, että finaalipaikka on fantastika. Aleksi Kivi ajaa uransa komeimman sijoituksen siinä alkuerän kolmonen. Ja nyt sitten katsotaan, minne jäi Sontag ja taisi jäädä jonnekin radalle, koska ei ole nyt maaliin tullut ja harmin paikka. What?
Kyllä siellä jo Sontaki jäi radan varteen ja tulee siellä 28, eli tämä meni aivan pipariksi sitten Aten kannalta ajateltuna, mutta harmi paikka, siinä nuorukainen oli ajamassa elämänsä kilpailua ja lähtöä viikonloppua, mutta nyt teki sitten itselleen vähän vaikeaksi tuohon, sinne on ilmeisesti tuohon ensimmäisen kurvin jäänyt Aatte pahasti, mutta ei se mitään. Sitten on enää silmiemme edessä alkueriä. Seniorit A ja C, jonka jälkeen enää